Hi, my name is Emmy and I teach Finnish online at thinkingcap.com. In this video, you will learn a few simple Finnish questions. Some of the questions come in standard Finnish and some of them come in spoken Finnish. Remember, the spoken Finnish version is just one possible version. Mikä se on? Mikä se on? Missä sinä olet? Missä sinä olet? Missä sä oot? Missä sä oot? Kuka tuo on? Kuka tuo on? Kuka toi on? Kuka toi on? Minkä maalainen sinä olet? Minkä maalainen sinä olet? Minkä maalainen sä oot? Minkä maalainen sä oot? Mistä sinä olet kotoisin? Mistä sinä olet kotoisin? Mistä sä oot kotoisin? Mistä sä oot kotoisin? Mikä tämä on? Mikä tämä on? Mikä tää on? Mikä tää on? Thank you for watching. This video is part of my online courses, available at thinkingcapclub.com, an online membership for Finnish learners where you will find hundreds of videos and exercises to help you learn more Finnish. Go check it out if you like my content here. See you in my next video. Bye!